Edustaja Laakso. Arvoisa puhemies! Taas on hyvä Tynkkysen lakialoite. Tämä naisjärjestöjen tuesta määrätty laki on varmaan aikoinaan tehty tietenkin hyvää hyvyyttä, ja tällä on ollut oma ajatuksensa. Mutta sitä ei välttämättä olla kokonaisuutena silloin ajateltu, eikä tulevaisuuden kannalta. Tilanne on se, että on sanomatta selvää, että miksi tällä hetkellä esimerkiksi naisten tasa-arvoa ei voisi ajaa mies. Se tuntuu niin hullulta, koska oikeasti eihän se tarkoita sitä, että olisi miehinen tai miehinen ryhmä, mikä ajaisi vaan miesten asemaa, vaan se voi ajaa oikeasti tasa-arvoa siinä, missä muutkin. Naisjärjestöjenkään tehtävä on olla feministiryhmä, vaan ajaa sitä tasa-arvoa. Ja olettaa näin, että se tasa-arvo silloin toteutuu puolin ja toisin. Nythän on oikeasti mennyt etenkin kunnallisessa omassa kaupungissakin, omassa ryhmässä oli tällainen haastava tilanne, että meillä olisi yhteen paikkaan ollut laittaa erittäin pätevä nainen, mutta tasa-arvo järjestelmän takia me ei voitu sitä naista sinne laittaa, vaan me jouduttiin laittaa epäpätevä mies sinne. Se on tätä päivää oikeasti, ja se kertoo vaan siitä, että tällaisella niin kuin väkisin vääntämisellä tasa-arvolla, niin että on tällaiset naisjärjestöt, mitkä ajaisi tätä tasa-arvoa, niin tämä on vaan aikansa elänyt, ja tilanne on se, että meidän pitää oikeasti Suomen valtion budjetista pitää huoli, ja tässä on yksi tehtävä, mikä pitää mielestämme poistaa, koska toinen vaihtoehto on, niin kuin edustaja Tynkkynen sanoi, että me annetaan myös mahdollisuus sitten miesjärjestöjen hakea valtion apua, mutta ehkä nyt tässä taloudellisessa tilanteessa ja tässä maailman tilanteessa olisi paljon järkevämpää, kun lakkautetaan näiden naisjärjestöjen valtion tuki. Kiitos. Edustaja Tynkkynen.